täällä taas. Tänään kuvataan... Sä et sanonut sitä. Se on Vempsuika Go täällä taas. Ja me kuvataan tänään videota NHL 12 rankkarikisassa. Niin. Voidaan aloittaa. Äskeinen video meni vähän pieleen. Koska nyt Ja sitten tekeekö? Ei tee. Pittsburgh ei tee. Ja tehdään Boeski. Ei vetää. No niin, nyt. Sitten tulee Rangers. Ja nyt vaihtuu vuoro. Joten jos Elokin Malkki tekee, se on ensimmäinen maali. Ei tule 0 maalia. Kuitenkin. Ja nyt lähtee. Tekeekö Rangers ensimmäisen maalin? Ei tee. Äskeisessä videossa kesti aika kauan. Yli 20 Jos sieltä tulee Rei ja Pittsburgh tekee maalin. Ja nyt on Rangers vielä pakko tehdä. Ja siellä on tuo maali. Ei ollut maali, eikä se olisi seuraavaan videoon asti. Moi moi moi!